Usein tulee mieleen se, että meillä kilpailut voittaa ja kilpailuihin osallistuvat isot yritykset ja PK-sektorin yrityksiä ei itse siinä kilpailuvaiheessa oikeastaan ole. He eivät pääse mukaan, koska hankintakriteerit on laadittu siten, että se sulkee pois pienemmät yritykset osallistumasta suoraan näihin hankintoihin. Lisäongelman tuo se, että uudet yritykset, heidän on tosi vaikea päästä mukaan. Ja koen sen ongelmana, koska PK-yrityksiä Helsingin alueella, tai tässä on yli 50 000, ja kuitenkin meidän pitäisi tukea PK-sektorin yrittäjiä Helsingissä entistä enemmän, koska sieltä lähtee kasvu. Yksi sellainen tekijä olisi tietenkin, että nämä kriteeristöt muutetaan niin, että myös pienet pystyy suoraan osallistumaan kilpailuihin. Tällä hetkellä suuret yritykset vievät ne kilpailut, mutta teettävät työt kuitenkin alihankkijoilla. Ja mä uskon, että tällä on aika iso vaikutus myös kustannuksiin, jota syntyy, kun on liikaa väliportaita.